Ikään kun tulee, niin askel vaan lyhenee ja köyhyys alkaa. Terve Kimmo. Miten niin köyhyys alkaa? Täällä ikääntyessä ihminen köyhtyy. Tosiasiassa on niin, että viimeisen 20 vuoden aikana eläkkeensaajien etuuksia on leikattu enemmän kuin minkään väestöryhmän koskaan Suomen historiassa. Miten mun eläkkeelle käy? Se romahtaa. 68-vuotiaana keskimääräinen eläke on kaikkein korkein, se on 1786 €. Ja kun sä oot 100-vuotias, niin se on enää 1228 €. Itse asiassa leipäjonoissa jonottavista 40% on eläkeläisiä. Sanon suoraan, että joka ikinen reikäleipä, joka tuolla jaetaan leipäjonoissa, kertoo meidän eläkejärjestelmän epäonnistumisesta. Vuoden kirjautuus. Kimmo Kiljusen Eläkeläisten taitettu itsetunto.